Joo, hyvää huomenta vaan. Tänään olisi keskiviikko 13. päivä ja aamulento olisi aiheena tänään. Katsotaan mitä tänään linnut tietää meille kertoa. Lähdetään kokeilemaan. Joo. Ei oo kyllä lennossa nyt kehumista, että pari semmoista hienosti käymättyä tilannetta tuossa ja sitten vaan noita yksittäisiä lintuja, mutta minä oon aina ottanut sen periaatteen, että en ammu yksittäistä, kun se voi vielä tähän aikaan olla pesivä, niin ei jää sitten. Pienet linnut ilman emää tai isää, mitenkä se nyt männöökä, ne taittaa vuorottain pesiä tai hautoa. Mut sattui sen, että nyt saatiin peli avattua, että sitten tuli tuommoinen pienparvi ja yksi erehtyi siitä tuohon oksalle
melko lähelle, niin sain minäkin tussautettua siitä nyt sitten yhden tontin. Katsotaan miten tämä jatkuu. Se tulin jo kuitenkin niin vaille 5 ja nyt 8 aikaan sitten peli auki, niin ehkä vähän tavanomaistakin pitempään meni tässä, mutta niin tietysti uusi paikka ja uusi ruokinta, uudet passit kaikki, niin eipä se ole niin sanottu, että se sattuisi ollenkaan kohille. Mut siitäpä peli avattu ja pitää olla tyytyväinen tähän, niin että edes se yhden suapi. Että eihän siinä. Jatkamme passittelua. Se alkasi tämä aamun karkeloinnit olla taas tässä. Se on kello jo 10. Se on varmaan tuo aloituspäivän räiske ja puinnit ja kaikki muu niin vaikuttana siihen, että ovat taas muualla äpöstelemässä nämä linnut. Mutta ei anneta se haitata, muutama lintureppu ja jospa se taas tästä virkistyisi, kun niitä ruoka loppuupi muualta. Niin katselemme sitten uudestaan tai katsellaanpa milloin katellaan. Tosissaan en tiedä, onko se sitten aloitusrikkona ne parvet vai mikä, mutta nyt niin 5 isompaa parvea en tainnut nähdä koko aikana. Että melko pieniä on siihen, mitä niin kuin ennen aloitusta olivat, että silloin oli 10-20 lintua samassa parvessa hyvästikin. Mutta joo, tämmönen aamu tänään ja katsotaan milloinka seuraavan kerran. Hellurei ja hellät tunteet. Se tänään sunnuntai 17. 17. päivä 8. Taas tulin kokeilemaan aamulennolle, koska on kesäloman ensimmäinen virallinen päivä. Niin mikä sen parempi tapa juhlistaa sitä asiaa. Niin eipähän siinä. Taas kerran lähdemme kokeilemaan, että mitenkä tässä käypi tänne. Lintuja on käynyt ihan hyvästi nyt tässä ruokinnalla, kun puinit semmoisessa latenssivaiheessa, niin ei ole tapahtunut mitään. Niin ne on varmaan syönyt nyt pellot tyhjiksi, niin voi taas käydä välillä vähän hernettäkin nappailemassa sitten. Katsotaan, että mitenkä sitten tänään sattuu. Sehän on se vanha sanonta, että sunnuntai sumua täynnä, niin tänään kyllä näyttäisi olevan just semmonen aamu, että katsotaan miten tämä keli nyt vaikuttaa sitten tähän toimintaan, mutta eipähän siinä. Uppeen näköinen aamu ja auringon pitäisi ruveta jossain vaiheessa paistelemaan. Ei voi valittaa kyllä.
ja viimein saa tuo tilanteen ratkaistua. Sai siinä kyllä ootellakin. Kyyhkyt miettii puissa niin mä helekutinkaan. Niillä ei oo kyllä kiire niillä elukoilla. Joo, se alkaisi olla tässä aamupaketissa. Ihan lintua oli kyllä vallan kivasti, että ei voi vähätellä. Tässä ehkä kahtelin tätä aukkoa, niin ei oikein pysty ehkä parempaankaan paikkaan tätä passia siirtelemään, kun ne tullut tämä aukon ympärille melko tasaisesti, että vaikkei niinku olisi parempaakaan puualuspaikkaa kyllä kateella. Sitten varmaan tulisi tälle toiselle reunalle, jos siirtyisi toiselle. Kyllä ne tietää metästäjän metkut nuo linnut aina. Pari lintua saalissäkkiin ja pari ohilaakkaastakin, mikäpäs siinä. Alkaa kohta vähän metästäjän identiteettikriisiä kyllä pukata, kun ei mene ruveta varsinkaan jälkitilanteet niin sattumaan oikein, mutta eipä se, jospa se siitä alkaa jossain vaiheessa. Tai sitten ei, paakutellaan sitten ohi tämä kausi, katsotaan ensi kaudella uudestaan.
Yrityksen puutteesta se ei varmasti jää kiinni, mutta katsotaan milloin seuraavan kerran taas kokeilemaan kyyhkystystä. Joo, hellurei vaan taas kerran. Se olisi 21. päivä 8. ja kyyhkyä lähdetään taas kokeilemaan. Että mitä se metsän Tapio meille tänä aamuna soisi. Sitä en käynyt eilen sorsa-aloituksessa, yleensä on käynyt, mutta nyt on katsellut, että melko lailla vähän on noita sorsia, niin ajattelin, että en halua sitten olla Savon viimeisen sorsa-ampuja, niin jätinpä sitten sorsat itse ampumatta tai edes kokeilematta. Että antaa muiden metästelle, jotka siitä enempi tykkää. Minä olen ehkä enemmän näitä kyyhkymiehiä nyt tälle alakukautteen. Koiria kävin kyllä juoksuttamassa, että ei siitäkään jäänyt nyt kotiin mitään erityistä kerrottaa vaan, mutta siitäpä se lähtee. Koirilla kunto kasvamaan ja into kasvamaan pitkän kesäpaussin jälkeen. Ja melko rasaakka aamu sattui tänään, että on tosissaan. No välillä oli jopa 0,5 astetta vaan lämmintä, että katsotaan miten mies tarkenoo tuolla, mutta kyllähän sitä kokeillaan pärjätä. Ja jos ei pärjätä, niin lähdetään sitten kotiin.
Joo, se alkasi varmaan nämä kylmät kelit tekee, että lintu alkaa jo parveutua aika voimakkaasti. Että isojakin parvia tuli nähtyä tuossa. Ei oikein ehkä semmonen ampumaholli, ainakaan tälle pyssymiehelle. Vähän enteellisi melko aikaista muuttoa ehkä tälle vuotta. Että saattaa olla, että nämä kyyhkyhommelit oli nyt tältä kaavelta tässä. Katsotaan vielä tulluuko käytyä. Nyt jos ei tule ja minä saan tästä jonkunnäköisen videon kyhäiltyä, niin ja sitten on vielä joku ihminen, joka siellä sen kahtoo, niin minä kyllä olen todella kiitollinen siitä, että katsotaan kuinka käy. Mutta kuten sanottua, niin kiitos jos katsoit ja toivottavasti meininki jollain tavalla miellytti. Ai niin hei. Sehän se piti vielä sanoa, että ei tämä meikäläisen mehtuuraa tässä pelkästään kyykyn varassa ole. Että katsotaan, että minkä näköistä sitä koirakalustoa tullaan esittelemään tosi toimissa ja minkälaista muuta mehtuuta sitä tässä keksitään vielä syksyn aikaan.